saada koneet uudestaan päälle. Ja poistetaan tiedosto siirrolla sitten, kun ei tule liikaa lukuvirheitä. Kyllä. Jakut ei toimi. Täälläkin vaan palaa punainen valo, saatana. Ei jumalauta. Nyt mä otan kaljaa. No niin, saatanan kuiva kurkku. Ei vittu. Miettikää toi kuoha. Ei juman kautta. Onpas hyvä. Ei lukuvirheitä. Ei se on jätkä eikä mikään, jos ei saa vittu peliä toimii. Toimii, saatana! Kuten huomaatte. Mastermanille muuten terveisiä. Ja tästä mä saan tän vielä vähän. Annan potkua vähän autoihin. Ja, no niin. Näihin kuvia tunnuin. Se on ihan vitu hyvä. Ainakin nää kuulokkeet. Nyt ne toimii ihan vitu hyvin. Magneetti näkyy.